punainen. Nyt nousi punainen. Nousi. Ammu sinä. Tää on matka. 1 milliradiaani. 4,5. Joo. Ammun. Paikallaan. What the heck? Varmistin päällä. Yli meni. Tänne nousi viheriä. Toinenkin viheriä. Mä ammun sen punaista. Joo. Paikallaan. Tää on tuolla rinteen päällä tällä vasemmalla viheriä. Täältä on matka 1,5 milliradiaania ja 300 metriä. Ammuko nää? Nää vaan Ammu. Tuolla on kans. onko valmi? Kato tähystä mulle. Nää ammu. Joo. Toinen vihreä on tuolla tauluun palannut. Oliko leveys? Sekin on pikkusen päälle 1. En mä työrä samalla 4 lasalla tuosta. Neljännes. Paikalla. Onko tää missään maaleja? Otin ollut 1, 3 on ollut. 2, 3. No ne ainakin hyvin maalattu ero. Tuolla on 1. Joo. Niin joo. Paikalla. Paljonko matka? 0,75 milli. 600. 600. No ammu. Ei nähnyt mitään. Goddammit. Tuulee oikealta. Siinä satana pari. 600. 100,5 milliä pannut tuulia. Joo. No. Ei nyt tuottaa. Valmiina. Oliko vielä isokin punainen? On vielä siitä kauempana. Niin on tuolla. Aika pirun kaukana. On paikalla, mä katon mitä. Varmaan se 0,7, 600 vähän päälle ehkä. Niin, kyllä. Ammukko nää vai ammuko mä? Jos sä näet sitä ampua. Mä näen kyllä tässä ammua. Ihan miten huomaa. Muista tuulia. Joo. Samalla korolla 600. Irtaudutaan 2 minuutin päästä. Tää on tumma. Vieläkö näkyy? Tuolla lähellä. Lähivastassa oikealla. Vasemmalla. Missä? Ihan vasemmalla. Tuolla. Ja jos se 2,5. Ammukko nää sen? Se on varmaan 3 korolla. Nää vaan. Ammu vaan. On 2,5 milliä eviä. Hyvä. Ammu vielä. No, näkyy Samperin silmällä niin koviasti. Ei näy.
Ei näy enempää. Ei. Hän ei ollut siinä kuulemma. Tuohon valmiina. Poliiseista. Epäsi erittäin koko taakse patruunan.